Mä olen Eija-Liisa Markkula ja olen helsinkiläinen 3. vuotta. Muutin Espoosta, jossa olin asunut yli 30 vuotta ja olen eläkeläinen. Olen ollut eläkeläinen vuodesta 2002 ja sen jälkeen sitten heittäytynyt tähän järjestötyöhön. Koska olen entinen ranskan opettaja, niin ei voi hellittää, opetan näkövammaisille myöskin ranskaa. Ja varsinaisen urani niin tein englannin ja ranskan opettajana yläasteella ja tein sitä työtä 27 vuotta, mutta vuonna 2002 sitten lopetin. Tänä päivänä en näe yhtään mitään, mutta se ei tarkoita kuitenkaan, vaikka on umpisokea, niin se ei tarkoita sitä, niin kuin moni luulee, ja minäkin aikaisemmin luulin ennen sokeutumista, niin että ihmisen kaikki on ihan pimeätä ja mustaa. Se ei suinkaan ole sitä, vaan nytkin tässä tilanteessa niin mä näen kaikenlaista vaaleata ja yleissävy on hyvin semmoinen vaalea, epämääräinen, aika valoisa. Ja tämä ei ole varsinaista mitään näkemistä, vaan tämä on sitä, mitä silmät itse aivoihin tuottavat. Mulla on pieni semmoinen täällä sanoisinko koillisen suunnassa semmoinen aukko, jolla vielä saatan yhtäkkiä nähdä jonkin kirkkaan valon katosta tai jostakin tulevan, missä se onkin. Ja joskus se auttaa siinä, että saatan huomata, että joku valo on jäänyt päälle. Auringon valon aistin kyllä ja jotenkin, se on niin voimakas ja niin erilainen, se on semmoinen lämmin oranssin oloinen, että sen tietää, tuntematta sitä lämpöä, niin tietää, että aurinko paistaa. Ja tämä sokeutuminen tuli siis retiniitiksen jatkona. Ja retiniitistähän sanotaan, että se on sellainen, että jokaisella se kulkee omia ratojansa. Ja mulla se oli ollut ihan syntymästä saakka. Ja sitten tämä sokeutuminen tapahtui 2002 aika todellakin yllättävän nopeassa tahdissa. Parempi silmä sokeutui ensin, mikä tarkoitti sitä, että se, ettei enää pärjännyt, niin se tuli vastaan varsin nopeasti. Ja ihan lapsena tämä oli sitä, että mä katsoin hyvin kieroon ja toisaalta sitten mun vanhemmat hyvin varhaisessa vaiheessa huomasivat, että mä en näe pimeässä mitään. Ja siitä sitten tätä lähdettiin niin ensin korjaamaan sitä kieroon katsomista ja sitten aina tietysti yritettiin, että voiko tälle varsinaiselle perusasialle tehdä mitään, mutta ei. Ja ei tämä nyt niin kamalaa ole.